Hiertolan koulussa ammuttiin ja ajattelin, että joku päivä minä voin olla se poika, joka joutuu ammutuksi koulussa. Kenenkään ei pitäisi joutua pelkäämään sellaista. Ei kenenkään. Meillä kaikilla on joskus vaikeaa ja tarvitaan apua toinen toisiltamme isossa ja pienissäkin jutuissa. Kenenkään ei eikä pidä selvitä yksin. Meidän kaikkien täytyy olla enemmän läsnä toisillemme, katsoa silmiin ja kohdata se ole vaikeaa. Älä säkään enää ummista silmiäsi ja hymistele pahaa pois. Jokainen voi auttaa.